hyvä brändi auttaa vaikeassa tilanteessa, mutta ei suojaa loputtomasti kriisistä kriisiin. Dagmar Drivein tuoreen kuluttajien asennetta mitanneen tutkimuksen mukaan 47% suomalaisista luottaa edelleen tuttuihin tuotemerkkeihin. Samalla 37% ilmoittaa vähentäneensä kuluttamista ja 34% käyttävänsä aiempaa enemmän aikaa hintavertailuun. Mitä markkinoijan olisi hyvä oivalta, jotta kuluttajien ostotarve säilyy inflaatiosta ja epävarmasta maailmantilanteesta huolimatta? Virallisen kysymys. Niin. Mitä pitäisi oivaltaa? No mun mielestä markkinoijan olisi ehkä hyvä oivaltaa brändin merkitys vähän syvemmin. Et meillä tehdään Suomessa tuhansia, mäkin olen tehnyt urani aikana satoja tuotelanseerauksia, mutta hirveän vähän päässyt tekemään brändilanseerauksia. Ja nyt kysytte, että mitä ihmeen eroa sillä on. Aika vähän tehdään, lanseerataan brändejä niin, että lanseerattavat tuotteet mietitään siten, että minkälaisia persoonallisuuksia ne on, miten ne käyttäytyy, miten ne puhuu, miten ne säilyttää sen käyttäytymisen sen johdonmukaisena ja miten ne rakentaa siihen kuluttajan tai asiakkaaseen niin kuin vähän syvemmän tunne siten, emotionaalisen siten. Ja vasta silloin, kun on olemassa tämmöinen emotionaalinen side, niin silloin voi kuvitella, että kun tulee tiukkoja aikoja ja kuluttajat laskee, että mihin riittää rahat, niin se, millä on sulle suurempi merkitys, niin se on se, mistä sä viimeisiksi tingit. Näin mä sanoisin. Oivallinen vastaus. Mähän en ole mikään siis markkinoinnin asiantuntija, mutta voin vilkaista. Mutta siis juurikin näin. Voin puhua siis ainoastaan omasta näkökulmastani, eli tekijänä. Että ja samaa mieltä, että nyt kun on vaikeat ajat, niin mennään niin kuin tuttuja asioita kohti. Ja mä oon esimerkiksi Supermarsu-kirjasarjaa tehnyt 15 vuotta, ja ne menee tällä hetkellä paremmin kuin koskaan. Että mitä pandemia teki äänikirjoille, äänikirjojen kuuntelu nousi aivan hillittömästi ja muuta. Ja tavallaan nyt saa olla tyytyväinen. Eikö se minuutti niin oikea aika? Onko se toi taustamusiikki? Eikä ole. Anna mennä. No niin, mä menen eteenpäin. Mutta se epävarmassa tilanteessa juurikin nämä tutut jutut, ja se, että jos mä mietin, mä teen lapsiperheille, niin siitä tuotteesta pitäisi tulla semmoinen must-have-tuote. Ja miten sen sitten saa, että et käyttäisi sen parikymppiä kirjaa tai kympin leffaan tai muuta, niin, jonkinlainen, ja se syntyy ainoastaan sitä kautta, että se on merkityksellinen. Mikä nyt, laita se pois, se sun musa siellä. Sä oot hirveän hyvä DJ, mutta hei, please. Et siis pitää olla sydäntä, pitää olla merkityksellisyyttä, pitää olla jatkumoa. Eka Supermarsu 15 vuotta sitten, niin ne on nyt sen ikäisiä, että ne vois lukea niin kuin Tarja Kulho-kirjaa. Mä en ole suunnitellut tätä, mutta näin tää menee. Nyt voi laittaa musa. No niin, ja Mario. Hei, mä sanoisin tästä nyt, kun mä katson tätä kysymystä, niin itse asiassa tutkimukset osoittaa sen, että jos brändillä tai yrityksellä on hyvä maine, niin silloin se auttaa kyllä. Et silloin, jos ajatellaan vaikka nyt mä sanon VR, joka oli ainakin jossain kohtaa vähän kriisiytynyt yritys, niin helposti me ajateltiin kuluttajina, että no niin, tietenkin siellä on juna myöhässä, totta kai, koska VR, niin totta kai se juna on myöhässä, eikö vaan? Se johtui siitä, että silloin lähtökohtaisesti oli vähän huono brändi. Sitten jos on sellainen parempi brändi, niin sitä ei niin helposti kaadeta sillä, että jos se vähän mokaa, niin me annetaan sille anteeksi. Eli näin se tutkimusten valossa on. Mutta sitten meillä on myöskin tilanteita kuten, tai brändejä, kuten esimerkiksi Nokia. Ja Nokiallahan oli aivan valtavan hieno brändi, ja siitä ajateltiin silloin, että mikään ei, siis siellä sisäisesti varmasti ajateltiin, että mikään ei tule kaatamaan tätä, koska me ollaan se ykkösbrändi. Mutta silloin ei ehkä tehty niitä oikeita toimenpiteitä, ei tehty niitä rohkeita tekoja, sitä rohkeata luovuutta, ei annettu sen kukoistaa, vaan sitten me tiedetään, mitä sille sitten kävi. Kova. No niin. Tasa. Joo.